Niin, jatketaan siitä, mihin edellisellä videolla jäätiö- eli periytymisestä oli puhe. Eli kun me luodaan aliluokasta oliota, niin kutsutaan automaattisesti sitä kantaluokan oletusrakentajaa. Tai sitten me itse määritellään tuolla superavain sanalla, että minkä näköistä rakentajaa ollaan kutsumassa, ja se tapahtuu sillä parametrien määrällä tietysti. Eli mitä tässä nyt on sitten vastuulla? Eli aliluokan vastuulla, no sillähän on tietysti sen aliluokan mukanaan tuomien uusien jäsenmuuttujien ja muiden tietorakenteiden alustaminen. Eli nämä vastuut, näitä vastuita varten toteutetaan omat muodostimet, riippuen nyt vähän minkä näköinen luokka on kyseessä. Ja kantaluokan vastuullahan on tietysti pitää se kantaluokka-osio kunnossa. Eli niin kuin me nähtiin, niin se meidän koira rakentui, ensin tuli se animal ja sitten siihen päälle tuli se koiraosuus. Eli kantaluokan oliohan on periaatteessa, tai se kantaluokan osio on periaatteessa niin kuin täysin irrallinen oma olionsa, jota sitten vaan laajennetaan. Ja tässähän nyt on sitten tietysti, tämä jo törmättiin vähän tähän parametrien välitykseen. Eli aliluokallahan se on päivänselvää, että jos me luodaan uusi doge, niin me annetaan sinne ne parametrit, mutta sitten se on sen koiruuden vastuulla välittää ne oikeat parametrit taas sitten sinne kantaluokan puolelle, isäluokan puolelle. Ja tähän me tarvitaan sitä superavainsanaa. Ja tämä muodostimien suoritusjärjestys on niinku huipusta alaspäin tai pohjalta ylöspäin, miten tämä nyt ihminen haluaa nähdä. Eli ensin rakennetaan se kantaluokka, sitten siihen sitä niinku laajennetaan ja laajennetaan riippuen, minkä näköinen luokkahierarkia meillä on käytössä. Eli tällä taataan se, että aliluokan muodostin voi jo turvallisesti käyttää kantaluokan metodeja. Eli tämä meidän kissan muodostin, kun me on tässä vaiheessa jo rakennettu se kantaluokka-osuus, niin se voisi periaatteessa käyttää näitä metodeja täällä. Esimerkiksi speakia tai getColoria, värittäisin nyt saa suoraan, mutta jos täällä nyt olisi jotain sellaista, niin sillä on käytössä jo tämä eläinluokan toiminnallisuus tässä vaiheessa, ennen kuin se sitten vasta rakentaa tämän oman toiminnallisuuden siihen päälle. Eli Eli aliluokka tarjoaa kaikki ne palvelut, mitä kantaluokkakin. Mutta sitten se tietysti tuo siihen sen oman lisänsä. Eli periytymisessä vain lisätään ominaisuuksia. Eli niin kuin tämä Javan avainsana extends sanoo, niin me laajennetaan sitä kantaluokan toiminnallisuutta. Ja kantaluokkaa voi siis käyttää aliluokan sijasta missä päin hyvänsä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos me jossain halutaan, että me otetaan vastaan doge-olio, mutta me kirjoitetaan siihen animal, niin silloin se on ihan ok. Tästä kohta esimerkki. Eli siis kannattaa ajatella se niin, että se aliluokan olio on tyypiltään myös kantaluokan olio. Eli meillä on doge-olio, mutta se on myös animal-olio. Eli siis se aliluokasta luotu olio kuuluu ikään kuin useaan luokkaan, eli siihen luokkaan itseensä. Sitten kantaluokkaa, ja sitten jos siellä on joku kantaluokka, niin sinnekin se kuuluu. Eli tässä on taas tämä is-ei-suhde, eli jokin on jotakin. Koira on eläin, eli silloin se periytyminen on käytetty oikein. Myöskin pitää huomata, että se koiraolio tosiaan on myös eläinolio. Ja jos meillä nyt tulee sitten tilanne, että tämä aliluokka, lapsiluokka, se vastuualue muuttuu niin paljon, että ei pystytä enää loogisesti ajattelemaan, että se olisi sen kantaluokan mukainen. Eli jos meillä olisi nyt sitten tilanne, että meillä olisi tuo eläinluokka ja sitten meillä olisi siitä periytetty jokin toinen luokka, esimerkiksi koralli. Tämä on vähän nyt kyseenalaista, että onko koralli eläin. Niin siinä ehkä sitten pitäisi tehdä jonkinnäköinen suunnitteluratkaisu.
uudenlainen ratkaisu, eli periytymistä olisi mahdollisesti käytetty väärin. Saati, jos meillä olisi eläimestä periytetty auto, niin siinähän ei nyt olisi mitään järkeä. Ja Javassa, niin kuin C++ssa, PHP:ssä, muissakin kielissä, aliluokan olio kelpaa kaikkialle, minne kantaluokan olio. Eli siis jos meillä on joku metodi, joka ottaa vastaansa animal-luokasta tehdyn olion, niin silloin sinne voi syöttää animal-olion, sinne voi syöttää doge-olion, sinne voi syöttää kissa-olion, niin kaikki menee läpi. Mutta se on ok. Ja kantaluokan viitteen voi laittaa osoittamaan myös aliluokan olioon. Ja tässähän me nähdään sitten heti, että puhutaan nyt tyypeistä. Eli meillä on se kantaluokan viite, johon me nyt laitettaisiin sitä aliluokan olioa. Eli tässä on nyt vähän tällaista tyyppijuttua. Eli kantaluokka viittauksen päässä oleva olio voi kutsua vain kantaluokan rajapinnassa olevia metodeja. Se ei auta, vaikka siellä on todellisuudessa se aliluokan olio. Ja yleensähän se kantaluokan rajapinta, se tarjoaa periaatteessa aika vahvan toiminnallisuuden, joten pärjätään niillä metodeilla. Mutta toisaalta se aliluokka, kun se laajentaa sitä, niin se voi tuoda mukanaan jotain sellaista omaa, mitä haluttaisiin käyttää, jolloin silloin tulee tehdä uusi viittaus siihen aliluokkaan ja laittaa se osoittamaan siihen. Tuo nyt ei ole kyllä kantaluokka osoite, me laitetaan taas tuohon, että kantaluokka viittauksen päässä olevaan olioon. Nyt se on vähän poliittisesti korrektimpi. Ja tässähän me silloin tehdään tyyppimuunnos sitten. Eli tyyppimuunnos on operaatio, jota ohjelmoinnissa tarvitaan käsiteltävä tieto, ei ole jotain operaatiota varten oikeaa tyyppiä. Mehän nyt ollaan tässä aiemmin jo muutettu kokonaislukuja, liukuluvuiksi tällaisia. Nämä on ihan tuttuja juttuja, mutta me voidaan tehdä ihan samaa olioille. Tyyppimuunnos itse asiassa on vähän jännä termi, koska eihän siinä tyyppiä muunneta, vaan se uusi arvo laitetaan vaan johonkin uuteen muuttujaan. Se on sellainen se prosessi. Ja tämä klassinen C-syntaksi siis tässä toimii, eli me voidaan laittaa tällainen vanha arvo, uusi tyyppi, int x on int float variable, mikä muuttaa liukuluvun kokonaisluvuksi, ja eli siis katkaisee sieltä pois sen desimaalit, mutta tämä sama voidaan siis tehdä olioille. Eli kokonaisluvusta liukuluvuksi, liukuluvusta kokonaisluvuksi, Ferrarista autoksi, koirasta eläimeksi, eläimestä koiraksi, tällaisia näin. Tämä on siis mahdollista. Voidaan tehdä planeetasta hämähäkki, tai siis yrittää tehdä. Ja niin kuin lienee selvää, että kaikki tyyppimuunnokset ei ole siis järkeviä, että mitään järkeä mistään planeetasta ruveta hämähäkkiä tekemään. Ja samalla tavalla joku Ferrarin muuttaminen liukuluvuksi ei se kuulosta hyvälle. Ja kääntäjä nyt osaa onneksi tietysti näistä virheellisistä tyyppimuunnoksista herjata. Ja tyyppimuunnoksen järkevyyttä voi tarkistaa tuollaisella instance of-operaattorilla. Eli meillä on joku olio ja me halutaan tietää, onko se meidän olio oikeasti niin kuin vaikka koiraluokan mukana, niin kysytään instance offilla, että onko näin. Ja jos on, niin sitä me voidaan muuttaa se. Eli mitä tämä tarkoittaa sitten käytännössä? Tämä kaikki, mitä tässä nyt tuli tilitettyä. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan luoda tällainen, eli kertaas tähän nyt sen verran vielä, että tässä me luodaan doge-luokan viittaus d, ja tämän viittauksen d päähän me asennetaan uusi koiruusolio, näin. Eli animal d2. Nyt me luodaan siis, tässä me luotiin viittaus, tässä ei niinku varata muistia, tässä on vaan viittaus johonkin muistipaikkaan. Tämä on vähän niin kuin se C:stä tuttu osoitin, mutta tämä on viittaus, ei siis osoitin. Kätevämpi. Viittaukset löytyy myös tuosta C++:sta ja PHP:stä ja kyllä osin myös niin kuin Pythonista. Se ei niin kuin tässä nyt ole tietysti maailman tärkein asia, mutta tämä ei ole siis, tässä vaiheessa ei varata vielä muistia, tässä vaiheessa ei luoda mitään muuta kuin se viittaus. Nyt me voidaan sitten tähän D2 perään luoda, varataan muistia, eli siis luodaan sinne uusi olio.
Ja me voidaan tänne siis nyt luoda koiruus tänne viittauksen perään. Näin. Nyt totta kai tämä voidaan siis tähän samalle riville siirtää, joten saadaan tästä vähän niin kuin yksinkertaisemmin. Näin. Eli tämä viittaus on nyt tyyppiä eläin ja sen päähän luodaan uusi koira. Mutta koska koira on eläin, niin sehän on täysin ok. Toisinpäinhän se ei toimi, koska eläin ei välttämättä ole koira. Eli jos me tehdään tällainen näin, niin tämähän ei sitten toimi. Eli nyt meillä jo PH pitäisi NetBeans osaa ilmoittaa, että animal cannot be converted to dog. Se ei ole mahdollista. Mutta näin päin se on mahdollista. Eli koska koira on eläin, niin koira voidaan sijoittaa tuonne eläin osoittimen, niin kuin siis viittauksen perään. Eli nyt me voidaan tätä ihan normaalisti käyttää, eli tämä osaa puhua. Näin. Ja sitten kun me haluttaisiin, että tällä siis koirallahan on tämä pelkkä speak-metodi, joka ei ota mitään parametreja. Tämä ei toimi. Tällaista ei ole olemassa. Eli koska tämä on siellä eläinviittauksen perässä, niin se ei löydä tuollaista. Eli me tiedetään, että se on koira, jota me voidaan se muuttaa koiraksi. Eli tietysti on kiva tarkistaa, eli onko tämä D2. Onko se siis koira oli jo? Jos näin on, niin silloin me voidaan tehdä tässä tyyppimuunnos. Näin. Ja toimiskohan tämä jopa näin. Nyt heitetään vähän villiä koodia. Katsotaan, saattaisi toimiikin. Eli me tehtiin täällä nyt taas noin koira. Ja sitten se oli toi pelkän animaalin tekeminen. Ja sitten tehtiin tämä koira, joka taas tehtiin niin, että siihen rakennettiin ensin se eläinosa. Ja sitten siihen päälle koiraosa. Sitten se koira tulosti foobarin tuon viittauksen läpi, eläinviittauksen läpi. Ja sitten selkeämmin tässä tarkistettiin, että onko tämä D2-viittauksen perästä, löytyykö sieltä koira. Ja jos sieltä löytyy, niin silloin pistetään tämä koira puhumaan. Ja sehän löytyy sieltä, joten se puhuu tämän speak such happy. Tässä siis tosiaan tämä viittaus muutettiin, tyyppimuunnos, eli casting tehtiin koiraksi, ja sen jälkeen se koiraksi muutettu viittaus pystyi puhumaan. Eli tämän voisi tietysti tehdä, avata tälleen vähän korrektimmaksi, eli me voitaisiin täällä tehdä näin. Eli tämä ajaa periaatteessa ihan saman asian. Kaksi vaihtoehtoista tapaa tehdä tämä sama asia tuollainen taas erilliseen muuttujaan tai tehdään sitä tuollainen yksi rivinen, jos me nyt vaan halutaan se nopeasti saada puhumaan. Ja tämähän tietysti toimii, mehän voidaan ottaa täältä if-lauseen sisältä ulospäinkin, kyllähän se näinkin puhuu. Mutta tässä jos tämä meidän, eli jos me yritettäisikin ottaa tuo meidän eläin tuolta, kukaan ei herjaa nyt yhtään mitään. NetBeans ei voi tietää, että mitä täällä A:n perässä on. Eli nyt jos me yritetään tätä ohjelmaa ajaa, niin se suoritus kyllä ajaantuu, me pystyttiin luomaan noi oliot. Ja siellä nyt tuli noita tulostuksiakin, mutta sieltä tuli myös tämä heitti exception, eli class cast exception, eli
tyyppimuunnos ei onnistunut, eli eläintä ei pystytty kastaamaan koiraksi. Rivillä 43, eli tässä näin. Mutta tää löytyi vasta niinku tuossa ajon aikana, tällainen tuli tyyppimuunnosvirhe. Tämä ei suoranaisesti jäänyt käänteessä kiinni, mutta eihän tämän ohjelman ajaminen nyt kuitenkaan sitten onnistunut niin kuin haluttiin. Eli ei tämmöistä ei laiteta sinne. Tai no, otetaan pois jo. Semmonen. Ei tässä tämän enempää. Eli tällä päästään nyt sitten liikenteeseen. Eihän tässä nyt muuta. Tää oli tää jo olion tyypin merkitys, oli tämmönen. Eli laitanpa taas tämän koodin sisään. Ja päätän tämän pätkän tähän.